Se on tommonen. Yhteensä 25 €. Tämmönen pieni lamppu, siihen tuli ledilamppu, ledivaloa. Maksimi 20 W G9 kannalla. No se on ledivalo. Ja tämmönen ledivalo poltin siihen käy. Siinä on noin tommoset noin. Tämä on noin 180 lumenia, se on joo, GU9 ja 3 W. Pieniä nykyisin. On nämä. Tää otetaan täältä paketista pois ja työnnetään tänne lamppuun.